Kuorasjärven kartano sijaitsee Etelä-Pohjanmaalla luonnonkauniilla paikalla Kuorasjärven rannalla Alavuden sydänmaalla. Vuonna 1907 rakennettu alun perin kyläkoulu on muutettu idylliseksi juhlapaikaksi, joka tarjoaa upeat, arvokkaat ja luonnonrauhaiset puitteet juhlien sekä erilaisten tilaisuuksien järjestämiseen. Kuorasjärven kartanon P&P, Peti ja Puuro, tarjoaa matkustajille yösijan vinttiin rakennetuissa vierashuoneissa. Aamupala tarjoillaan kesäaikaan pihapiirissä sijaitsevassa kesäkeittiössä, jota yöpyjät saavat vapaasti käyttää. Pääsalina toimii keltainen sali, josta voi ihastella näkymiä rannalle auringonlaskun suuntaan. Aamuauringon puoleinen opinsali toimii muun muassa kokous- ja koulutustilana. Kartanon keittiössä valmistetut ruuat tarjoillaan buffet-salissa. Kartanolla järjestetään myös joogaretriittejä kauniissa miljöössä maaseudun rauhassa. Kuorasjärven kartanon pihapiiri tarjoaa persoonalliset puitteet tilaisuuksien järjestämiseen. Rannalta johtaa kaarisilta pienelle saarelle, jossa on vihitty useita hääpareja. Kartanon läheisyydestä löytyy myös monipuolisia ulkoilumahdollisuuksia. Järven ympäri kiertää 24 kilometrin mittainen pyöräily- ja kävelyreitti. Päivän aktiviteettien jälkeen voit rentoutua vaikkapa rantasaunan leppeissä löylyissä ja paljussa. Kun itse ensimmäistä kertaa saavuin tänne kartanolle, ihastuin paikan tunnelmaan välittömästi. Päätin pitää huolen siitä, että kartano kaikkine yksityiskohtineen tarjoaa lumoavat ja ainutlaatuiset puitteet onnistuneiden tilaisuuksien järjestämiseen. Tervetuloa Kuorasjärven kartanolle! Järjestetään yhdessä ikimuistoiset juhlasi.